Minulle valkeni laulusi ja laulusi sanoma vasta sen jälkeen, kun olet kirjoittanut sanat paperille. Miksi hyvä asia ja hyvät sanat pitää hukuttaa tämmöisen 120 desibelin meteliin? Mutta siinä on sellainen juttu, että ensinnäkin ei ole niin mitään runonlausuntaa, että se on muutkin jutut tärkeitä. Niin kuin, ja tuota, niin kyllä mä uskon, että ne sanat kuitenkin niin kuin selviää lopulta. Se on kuitenkin vain niin yksi osa sitä kokonaisuutta. Että. Tähän kehittyy samalla jatkuvasti kuin joku muukin musiikki. Tulee paljon melodisemmaksi ja sanotukset ja sun muut, ne kehittyy ihan mielettömästi. Niin kuin myös monille bändeille, uusille bändeille soittotaitoja ja kaikki tämmöistä. Mistä johtuu, että takametsien miehet ovat pinnalla nyt tämän kaltaisessa musiikissa, että ratsia tulee Pihtiputaalta eikä Keravalta? No en mä sitä paikkakuntahommaa tiedä, mutta niin sillä on löytynyt 4 sopivaa jeppeä ihan porukkaa ja siitä yhtäkkiä ajateltiin, että bändi perustetaan ja siinä niin kuin paikkakuntaa katsota tämmöisissä hommissa.